Kelan lappu. Hän saapui Kelan luukulle. Tuo työtön ihminen hymyn antoi neidolle. Saisko lapun ruualle? Se hymy oli ainoa, mitä häneltä liikeni. Jopa mieli alkoi vainota, kun nälkä läheni. Tuttu nainen, tuttu mies, ammatti molemmilla. Kumpikin sen luukun ties, mut mies käveli kaupungilla. Naisellakin töitä oli, kun ruokalapun antoi. Eikä se ollut juoni, miehenkin murheet kantoi. Oli ennen pomona tehtaassa, siellä metallipuolella. Nyt odottaa naista, joka on Kelan kassana. Meni miehillä ennen hyvin. Ja vaimo oli kotona, oli rahaa yllin kyllin. Nyt hän on lapun antava. Meni tehdas hyvä konkurssiin, tuli lama pirullinen. Lähti nainenkin lipettiin. Kuin olisi sivullinen. Lapsia oli 7 ja kaikki poikia. Tuli heistä kodin kävijä. Nyt on jo lapsen lapsia.